No niin, Herkko, se on sitten huomenna jo jouluaatto. Ai. Vau. Ollaanko jo valmiita jouluun? Kyllä me ollaan valmiita jouluun. Ollaan. Onhan tässä tullut töitäkin paiskittu. Kyllä. Käydään vielä yksi rahasto läpi ja täältä löytyy tää vesimelooni tänään mun joulupussista, mutta viitattiin tuohon viinirypäleisiin ja viinitilaan ja puhutaan Ope Alternativesta. Kyllä, juuri näin. Tämmönen vaihtoehtoinen sijoitus selkeästikin, kun niin hyvin, kuin nimikin kertoo. Hyvin vaihtoehtoinen, mutta myös niin vaihtoehtoinen, että se ei ole pelkästään viinitiloja tai mantelitiloja, vaan itse asiassa paljon muuta. No kerro, mitä kaikkea? No, melkein kaikkea maa ja taivaan välillä. Eli rahasto sijoittaa hyvin laajasti vaihtoehtoisia omaisuusluokkia. Vaihtoehtoisia omaisuusluokkia on vain omaisuusluokkia, joille haetaan rahoitusta pankkijärjestelmän ja pörssin ulkopuolella, ihan normaalia taloudellista toimintaa. Mm. Siellä on pääomasijoituksia, kiinteistöjä, infrastruktuuria, lainasijoituksia, eli kaikkea mahdollista. Ja totta kai sitten viinitilat ja mantelitilat. Kyllä. Tähän kuulostaa ihan joltain tämmöiseltä joulusopalta, johon on vähän pistetty kaikkia sattumia. Kyllä. Mutta tämä on hyvä soppa. Se on hyvä soppa. Siinä on niin kuin joulupöytä yhdessä, tavallaan yhdellä tilauksella. Ja nämä einekset on, tai nämä niin kuin tavallaan raaka-aineet on semmoista, mihin sä et muuten itse pääse käsiksi. Juuri näin. Pitää muistaa, että lopulta niin kuin pörssi on aika rajallinen tapa päästä kiinni tähän niin kuin globaaliin talousjärjestelmään. Siinä sanotaan, että sen alapuolella tapahtuu paljon asioita, jotka myös pitää rahoittaa. Kyllä. Ja alternative portfolio on osa sitä järjestelmää. Mm. Ja siellä löytyy kiinnostavia sijoituskohteita. Niistä saa lisätuottoa ja hajautusta. Ja se, jos mikä on tärkeää tänä päivänä, kun korot on matalalla ja inflaatiohuoletkin tässä vähän niin kuin kurkkii tuolta nurkan takaa. Näinhän ne on siellä kurkkimassa ja siitä on ollut paljon puhetta. Kyllä. Jos mietitään, niin yleensä nämä on semmoisia paikkoja, tämä rahoitus näihin, että siellä on vaan isot pelurit mukana ja Kyllä. Sä et itse pääse mukaan just sinne. Näin. Mutta nyt pääset meillä samoille kentille. Nyt päästään samoilla kentille, samoilla ehdoilla kuin isot kansainväliset sijoittajat. Ja tämä on tärkeä osa tätä. Tämä on eräällä tavalla tärkeä osa myös tämän koko järjestelmän kehittymistä ja se, että pääsee jokainen tavallinenkin sijoittaja pääsee sijoittamaan samalla ehdolla kuin esimerkiksi isot työeläkeyhtiöt, joiden salkusta muuten jo noin kolmannes on näissä niin sanotusta vaihtoehtoisessa sijoituksessa. No niin, tuo on tosi mielenkiintoinen nosto. Tässä oli myös se vielä spesialiteetti, eli vuosineljänneksittäin tämä on auki. Juuri näin. Ja just nyt kun kuvataan, niin tällä hetkellä tämä ei ole, koska sitä katsotaan, että saadaan se raha töihin. Joo, tämä on ollut meillä niin kuin ehkä yksi suosituimmista rahastoista koskaan. Mm. Vuoden aikana rahaston koko on kasvanut 400 miljoonaa. Ja me todettiin, että nyt on tärkeää suojella olemassa olevia sijoittajia, laittaa rahasto vähäksi aikaa kiinni, että me saadaan rahat töihin. Kyllä. Aika hyvin on menty eteenpäin. Meillä on nyt jo sijoitusaste 94%. Mä luulen, että se on 100 ensi vuoden alussa. Ja ensi vuoden ensimmäisen neljänneksen lopulla pääsee uudestaan merkitsemään. No niin, jos olette kiinnostuneita, niin käykää hän tutustumassa OP Alternative rahasto op.fi.